Nyt on kahvit on saatu juotua ja mä toin teille tämmösen Hilda-sovelluksen, mistä päästään vähän niinku tämmönen matka muistoihin. Eli täällä on esimerkiksi on erilaisia jumppia. Millä kahvi maistuu? Kahvi maistuu erittäin hyvältä, kiitos. Saludo. Kyllä. Sitten täällä on erilaisia loruttelu, musiikkiaiheisia ja luonnosta. Saadaan itse valita. No itse sais nyt valita. Et mä ajattelisin ehkä, että täältä voisi jotain jumppaa alkaa. Maistuuko huumorijumppa vai... Ei tää ymmärrä huumorilainen. Rokkijumppa. Jumppaa ei ikinä. No sitten me voi... Mitäs täällä olisi muut sellaista? No kuulostaaks Annikki Tähti hyvältä? Se on Annikki Tähti. Kuka se on? Kato nyt. Tai täältä voisi tulla ehkä tuttuakin musiikkia. Otetaan se armeija. Muistatko sä armeija vielä? Se oli ennen mua. Kuuselan armeija. Gil Hillary on vaimo. Joo. Kuulostaa tutulta. No totta kai, niin tämä nyt tietää kaikki. Niin. No täällä on esimerkiksi just näitä lauluaiheisia ja sitten täältä voi tosiaan valita ihan millaista haluaa. Tää on tosi hyvä tää Hilda. Voitaisko me mennä kaikki tosta Hildasta, kaikki läpi? Totta kai voi. Aikaako löytyy, niin. Mut nää on ihan hauskoja nää jumpatkin, näitä kannattaa koittaa ja ne lisää sitä fyysistäkin kuntoa samalla. Mitä tää Hilda nyt maksaa meille? Tää Hilda ei maksa nyt yhtään mitään, ei. Et tää on ihan tämmönen tarjottu apu teille. Kyllä nyt kelpaa kuule, Antonio. Ei maksa mitään. Mikä ei maksa mitään? Hilda. Tiedätkö sä, mikä tää Hilda on? Joo! No mitä siinä sanoo, mikä Hilda on, mitä siinä lukee? Hildahan oli se... sieltä Vähälinäkadulta se... tai just se. Matka muistoihin. Tää on tämmönen sovellus. Tää on sovellus? Mm? Vähän niinku oivallus. Tää on tämmös uutta. Tää on niinku semmonen TV, missä on miljoona kanavaa. Sä valit ihan mistä tykkää. Niin. Jos jostain tykkää yleensä. Tykkääks sä enää mistä? Tykkää kai mä ja monesta. Kyllä. Se oli kummani, hei. Mut tästä voitte lähteä nyt vaikka valitsemaan, että mitä haluatte käydä läpi. Koitas nyt osaks käyttää Hildan palikkaa. Tuossa on, otas käteesi nyt.